Ai, että on hyvä fiilis. Oh vai, onko hyvä fiilis? Siis mulla on ihan täydellinen fiilis. Mä niinku, tänään on sellainen täydellinen tunnelma nyt äänittää podcastia. Kyllä, jep. Tää oli hyvä. Mä en tiedä, jengi ei ehkä katso meidän IG:t, mutta me vaihdettiin meidän julkaisupäivä sunnuntaihin. Juu. Tää on vähän helpompi nyt meille, kun ennen mä aina äänitettiin arkisin ja sit molemmilla töitä ja kaikkea, niin meni vaikeaksi. Joo, mä en edes tiedä, mistä meillä tuli tää meidän torstaisin jakso. Se oli niin random, mut sit me vaan päätettiin, että okei, seis tolle hommalle ja nykyään sunnuntaisin. Se on niin paljon järkevämpi päivä muutenkin. Hommalle. Se on niin paljon järkevämpi muutenkin. Niin on helpompi äänittää. Silleen niin, helpompi voi vaikka perjantaina. Ja sunnuntai muutenkin niin kuin silleen, että jos mä kuuntelisin vaikka Hiffaaks podcastia, kuten mä kuuntelen, siis mä oon niinku ykkösfani. Eikö kuuntele? Juu, mä oon ykkösfani, Mä en ikinä kuuntele. Saanko mä nimmari? Joo, mä voin laittaa. Niin mä kuuntelisin kyllä podcastia sunnuntaisin, koska musta se menee niinku kaikista järkevimmin. Niin. Koska silloin, mitä sä teet sunnuntaisin? Niin. Et mitään. Niin. Joten sä voit kuluttaa et kuluttaa, vaan sä voit käyttää sun arvokasta aikaa arvokkaaseen podcastiin. Jep, äijä puhuu faktoja. Mä oon miettinyt tätä asiaa. Mä oon mennyt syvällisesti tähän päivämäärän hommaan. Mikä fiilis sulla on tänään? Kerropas sääkin. Joo, mulla on ihan hyvä. Mutta ihan hyvä. Avaudu. Tuo ulkona on ihan helvetin kylmä tänään. Oi. Siis mä menin töihin aamulla. Mä heräsin, tiedätkö, tälleen. Mä heräsin oikeasti siihen, että herätykseen. Mut niinku, että aurinko paistui, tiedätkö, ikkunan läpi. Joo. Ja näistä mä olin, että okei, tuo on salee lämmin. Sitten mä menen ulos. Mulla on pelkästään työkamat ja sitten semmonen toppaliivi päällä. Mulla on hupperi ja työhousut ja sitten tommonen toppaliivi. Sitten mä katon säätä, se on joku -2. Joo, mitä? Joo. Tiedätkö, kun viime viikko vai sitten edes viikolla jotain +13 ja... Juu, 15 mitä niin, onkaan. Ja nyt ihan... yhtäkkiä -2. Joku terassikelitkin melkein ja nyt ne terassit ei oo terasseja. Ei oo. Mä katsoin just muistoikin, niin mä olin tasan vuosi sitten, mä olin jo terassilla niin ulkona istumassa tuo. Ottamassa aurinkoa. No, me ihan aurinkoa ollut ottamassa, mutta nauttimassa siitä ultravioletti säte... Joo, en osaa. Mutta tiedätte mitä meinaa. Joo, okei. Ja niin, sanopa. Tohon vielä kylmyyteen, että siis kun mä oon niinku töissä, mä joudun välillä olemaan ulkona, niin mä olin mun perus työvaatteilla. Mä katsoin, että okei, tulee olemaan jotain 3 astetta. Että mä pärjään tietyillä vaatteilla, mä olin valmiiksi suunnitellut edellisen päivänä. Mä menin sinne, niin en pärjännyt. Kävin meidän toimistolta pölliä, siellä on 2 firmaa meidän toimistolla, niin niiden vaatetusta, kun ne tekee niinku ulkona töitä pelkästään, niin on sellaiset kun on alppitakit. Kävin ottaa sellaisia ja menin seisoo ulos. Seisoo vaan siinä ja tärisi. Niin ja sit kun tää on vielä semmonen jotenkin vuoden aikaa, että tuulee vitusti. Juu, ja se on semmoista kylmää tuulta. Ai, missä se Golfmeriaalto on? Mikä se onkaan? Okei, mä en tiedä mitään Golfmeriaalto. Sääsanastoa. Vaan golf. Oota, mikä se on? Golfvirta. Ei vitus. Niin, yritän nyt miettiä. Mikä se on? Golf. Joku maapallo joku juttu, eikö ole? Niin, se tulee aina Suomeen. Golfvirtaus. Eikö se ole golfvirtaus? Sovitaan, että se on golfvirtaus. Joo. Mut säästä suoraan asiaa. Mikäs meillä on tänään päivän aihe? Ei, sun pitää sanoa se, kun mä osaan englantia. Okei, mä voin sanoa sen suomeksi. Kumpi mieluummin, tai kumman valitsisit ennemmin? Kumpi mieluummin? Eli, mikäs se olikaan? Would you rather? Hyvä Joel. Would you rather? Would you rather? Ja niille, jotka ei tiedä, mitä tarkoittaa would you rather, niin se on tällainen eräänlainen peli, jossa annetaan sulle 2 vaihtoehtoa, ja sun pitää valita niistä jompikumpi. Eli esimerkiksi, oisitko mieluummin vaikka peruna, vai oisitko mieluummin bataatti? Niin sun pitää valita niistä 2 1 vaihtoehto. Joo. Joo, tolleen se, joo. Mä olin sanomassa, että se on juomapeli, mutta onko se juomapeli? Kai siitä voi juomapelin tehdä. Varmaan joku, että jos okei, mietitään, että olisi vaikka pöydällinen ihmisiä. Niin. Joskus tyyliin silleen, että se kumpi ääni saa vähemmän. Niin. Tai joku tommonen, en mä tiedä. En mäkin pelantua silleen. Niin, kun tässä on esimerkiksi, no netissä on sellainen peli, monihan varmaan tietää se, missä on se punainen ja sininen. Ja sit siinä on niinku, että esimerkiksi kummalla on enemmän Google-hakuja. Joo. Niinku
President Trump vai President Biden, ja sit sun pitää niistä arvata. Ei, mutta toi on ihan toinen peli. Toi on toi on ihan toinen peli, on semmonen peli, että just tommonen peli. Että se ei oo niinku toi, vaan se on toinen peli, missä on semmonen, että sä veikkaat, että siinä tulee 2 vaihtoehtoa ja kumpaa googlataan enemmän. Ai kun niin, no joo, se Mutta on tiedätkö, eri peli. TikTokista tulee, mä tiedän, se meinaat sinipunainen tausta, ja sit siinä on joku KitKat vai Twix. Niin, ja sitten ne prosentit tulee siihen Joo. alle, ja sitten yhtäkkiä tulee please follow my account. If you like this video, you will get KitKat. Tiedätkö jotain tommosesta? Mä oon aina tälleen. Tai sit siellä silleen, että tag your third most recent Joo. mention and or get killed tomorrow. Niin, ja sit sä oot silleen, ei sitten menee fiilis. Niin menee. Ja sit siinä vieressä on se Subway-peli. Niin no, juu. Mä katon aina sitä peliä. Niin mäkin. Mä noissa videoissa, kun tulee esimerkiksi, siellä on niinku 2 osaa. On se joku video, jossa jotain ihan paskaa, ja sit siellä on joku vaikka Family Guy, tai sit siellä on se GTA, kun ne vetää. Sit mä katon sitä GTA. Niin mäkin. Mä vaan katon sitä. Se saa mun huomioon enemmän. Niin. Mä en saa katsoa sitä niinku ylimpää Sitten siellä on videoa. niitä Minecraft, jotain parkoureja, kun ne hyppää niiden blokkien päällä. Ja... Joo, ne mitä Reddit stories. Joo, just ne. Joo. Mun uusi addiktio TikTokissa on ne keskustelut lyriikoissa. Juu, ja kun ne vetää ne semmosilla niin dramaattisilla, semmosilla vittu viikingiajan äänillä. There once... Tiedätkö sen biisin? Joo, niin sit tolla äänellä. Joo, ja sit se on läppä, kun siellä on keskustelu siitä, että meneekö autoon dieseliä vai bensaa. Niin. Jotkut idiootit käy sitä keskustelua, ja sitten se niinku on lauluina, se on niinku parasta tällä hetkellä TikTokissa. Se on hyvä, joo, mä tiedän. Kun niitä on vielä suomeksikin. Onko? On, niitä on suomeksikin. Niin, mutta se ei ole semmosella... Se on sellaisella niinku joku biisi. Niin. Se kuulostaa, siis mä huomasin yhden jutun, että ne kaikki kuulostaa Kuuman biiseiltä. No disrespect Kuumalle, teillä on kovia biisejä, mutta ne kaikki kuulostaa sellaiselta, että ne olisi Kuuman niin olisi tehnyt. Oikeesti. Joo, mä voin lähettää sulle TikTokissa, ne on ihan vitun läppiä. Ihan läppeä. Mutta meillä on siis täällä tänään, me ollaan kasattu miljoonia kysymyksiä. Ollaan tätä mietitty tosi pitkään ja me nyt näihin aina 2 vaihtoehtoon, mitä tulee. Me mietitään, kumman me otettais. Varmasti tulee erilaisia mielipiteitä tähän väliin kummaltakin, tai siis kysymyksiin. Joo. Ja sitten käydään syvemmin, että miksi me valittaisiin juuri tämä. Jep. Ja kysymykset, kun meillä on valmiina, niin voidaan sanoa jo, että sieltä tulee aika monesta kantista, että nämä ei ole mitään perusetta. Elätkö ilman kenkiä, kuin ilman käsiä vai jalkoja? Niin, tai että bataatti vai peruna. Niin, just tommosia. Nämä menee vähän syvällisemmäksikin jotkut, ja jotkut on aika läppiä, joten ei kannata skippaa. Kyllä. Miten sä edes voisit skippaa? Tai ei ole mikään TikTokki. Jep. Sitten jos me nähdään, että jengi fiilaa tätä, me voidaan tehdä uusi tämmönen. Jep. Part 2. Mutta ootko sä Joel Herman, en muista sun toista nimeä. Ootko valmiin? Oon. Aloitetaan ensimmäisellä kysymyksellä. Noniin. Tiedät kaiken avaruudesta vai tiedät kaiken niin kuin kaikista valtameristä? Siis tämähän on helppo. Siis avaruudesta. Okei. Okay. Explain. No koska sit selviäisi, onko missään muualla minkälaista elämää ja kaikkea tämmöistä. Muista mä joskus kuulin semmoisen teorian, että jos avaruus olisi ääretön, niin olisi äärettömiä jotain juttuja, missä on niinku mä ihmisenä, mutta mä voin olla jossain toisessa niinku vauvana, vaikka mä oon täällä tän ikäisenä. Multiuniversum. Niin, joku, en mä tiedä noita sanoja, mutta joku tommonen. Niin sit, en mä tiedä, mä vaan ihan helvetin. Mutta kyllä mä tavallaan ne merätkin silleen, et. Okei. No mä komppaan sua, mä menen tuohon avaruuteen, koska ensinnäkään mua ei rehellisesti kiinnosta, että mitä tuo meressä on, koska se ei vaikuta muuhun mitenkään. Se nyt on siellä ja se on siellä ja olkoot olemaan. Mutta olkoon olevan. Avaruus, se on meidän ympärillä. Se on niin kuin me ollaan siinä. Mä uskon, että muualla on elämää vaikka miljoonien, mitä se on, maitovuosia. Ei, no niin, nyt tuli taas ihan aivan keksitty
Nyt tuli joku, mikä se on se joku avaruussana? Maito, ei, lehmänkaari. Ei, no niin, joo, ei oo sanonta, tää on nyt joku ihan oma keksitty sanonta. Maitovuosia, en mä oikeesti, siis en mä voi nauraa, mä tein, kyllä tommonen voi oikeesti olla. Mutta mä uskon siihen, että muualla on elämää. Linnunrata. No Ei se liity. Ei se liity siihen. Me ollaan tyhviä, siis herra jumala, me ollaan tyhviä. Ehkä pitäis pysyä hiljaa. Mutta mä uskon... uskon... käydä ne koulut, oikeesti. Mikä vitun lehmänkaari? En tiedä. Mä toivon, että tää on nyt oikea asia ja mä en oo tyhmä. Mutta niin, mä uskon, että on muualla elämää. Ja mä haluaisin uskoa myös esimerkiksi, se on multiuniversum, mä en tiedä mikä se on suomeksi, mä tiedän sen englanninkielisen sana, mutta siihen, että on niin kuin esimerkiksi samoja eri niin kuin universumeita, esimerkiksi maapallosta. Niitä on satoja eri tuhansia ja siellä on ne samat ihmiset, mutta ne on vaan eri tilanteissa elämässä. Kyllä. Tai niin, mä just menisin niin, just. Mä oon nyt mä synnyin sittenkin joskus vuonna 1600 ja mä oon jossain riisipelloilla keräämässä riisiä. Teekö, että mulla on ihan eri elämä. Ja sitähän siis mieti, kela jos tuo olisi nyt joku Jeru Kuusisto niinku riisipellolla. Niinku, saattaa olla. Tiedätkö, niinku kumartaa Faaraon edessä. Ja... Niin, vuonna 1600. En mä tiedä, milloin Faara oli, mutta... Siis mieti, se liikkuu tuo nyt. Tiedätkö se kävelee? Se käy juomassa vähän vettä ja... Sitä just. Mutta... mistä me puhuttiin? Riiseistä? Riisipelloista. Riisipelloista. Riisipellolla. Niin. Mut mä kyllä uskon, että sellainen voi oikeesti olla. Niin, sitä mä olin myös sanomassa, että OGt muistaa ton salaliittoteoria jakson. Ja siellä kun mä puhuin sit munateoriasta, niin tämähän myös... Mutta tähän et selitä sitä sopitun pitkä. En mä selitä sitä. Jos haluatte kuulla munateorian, kananmunateorian, niin käykää kuuntelemaan. Joo, kananmunateoria, käykää kuuntelemaan se. En muista jaksonumeroa, mutta se on salaliittoteoriat. Ihan salekutonen. Joo. Ehkä. Mut joo, se oli meidän eka. Ei siinä mennyt hetki. Ei siinä mennyt kuin 10 minuuttia. Seuraava kysymys. Mä voin vaikka vastata tähän ensin. Hävität kaikki muistot, mutta sun taidot jää tallelle, vai hävität sun kaikki taidot, mutta sulle jää kaikki muistot? Lue se eka, mä en tiedä. Noniin. Sä hävität kaikki sun muistot, kadotat ne, mutta sun taidot jää tallelle. Joo. Vai sä hävität kautta kadotat sun kaikki taidot, mutta sulle jää kaikki muistot. Okei, vasta sä eka. Mieluummin mä hävitän kaikki mun taidot. Ja pidän mun kaikki muistot. Onko mä oon eri mieltä? Okei, mä voin selittää eka. Okei, selitä. Koska mun mielestä muistot, ne on sellaisia, niin kuin, että mä haluan muistaa. Mä tykkään muistaa. Mä tykkään esimerkiksi selittää tarinoita ja mä tykkään niin kuin, käydä läpi kaikkea, mitä mun elämässä on tapahtunut. Ja haluan muistaa kaikki hyvät asiat ja huonot asiat. Mä rakastan muistoja. Mutta taidot on sellainen asia, että sä voit oppia ne uudestaan. Mä voin mennä vaikka kouluun, oppia kaikki asiat uudestaan, ihan sama meneekö sen 12 vuotta. Mä voin aloittaa vaikka pelaa futiksen uudestaan ja kaikki. Et mun mielestä se taitojen oppiminen on helpompi, mutta mä haluan pitää ne mun muistot. Mutta sitten tavallaan mä mietin, että mitä noi taidot meidän, meneekö sä, että sä et osaa kävellä tai sä et osaa puhua tai sä et niinku, meneekö siis niinku sitä? Joo. Niin sit tavallaan silleen, että jos nyt tulisi hetki, että mun pitäisi valita kumpi, niin kyllähän mä olisin niinku ihan, kyllä mä tyyliin pitäisin ne taidot jotenkin ennemmin, koska sit mä voisin niinku kumminkin jotenkin jatkaa elämää. Niin, mut... Tiedätkö, ja tavallaan silleen, no joo, muistot on tärkeitä ja näin, mutta sitten jos miettii, että kumpi olisi niinku oikeasti parempi, niin kyllä nyt on parempi, että sä pystyt kävelemään ja puhumaan ja syömään tuo. Mutta ajattele sitä, että jotkut ihmiset on esimerkiksi menettänyt koko kyvynsä kävelee tai puhuu ja ne on saanut sen takaisin. Että ei se mahdoton ole. Mutta vittu. Kyllä mä ainakin haluan muistaa. Mutta olisiko toi semmonen, että jos sä menet kaikki sun muistot, tää voi kuulostaa nyt tyhmältä, mutta jos sä menet kaikki sun muistot, niin unohdat sä myös kaikki ihmiset sun ympärillä. Joo. Ethän sä tiedä kestää mitään. Se on sama asia kuin sulla niinku
Niin sä et muista ketään. Sä et tiedä mitään, se olisi niinku, että sä olisit just syntynyt. Totta, vittu tämän perseestä, en ota sit. Joo, mä oon samaa mieltä sun. No niin, eli me mieluummin tallennetaan kaikki muistot, mutta hävitetään kaikki meidän taidot. Joo. No niin, hyvä. Kato, mä sain sut käännytettyä. Niin, no nyt kun mä olen mutta tavallaan. Niin, kyllä mä vituttais sen, että mun pitäisi alkaa oppia uudestaan puhuukin. Mut semmoista sattuu. Kumman sä päätät? Kyllä mä, no joo, äijä sai kyllä nyt käännettyä mun pää. Kyllä mä pidän ne muistot sittenkin. Hyvä. Se oli helppo. Tai no ei ollut helppo, mutta... Ei ollut, toi oli aika tommonen. Niin, vittu. No niin, seuraava. Mä en pääse yli tosta. Noniin. Elät ihmisten kanssa, jotka ovat obsessoitunut suhun, vai elät ihmisten kanssa, jotka vihaa sua? Et sun ympärillä on niinku ihmisiä, jotka on aivan obsessoitunut suhun, vai jotka silleen, että sun ympärillä on ihmisiä, jotka vihaa sua? No, mutta mieluummin ne obsessoituneet, vaikka sekin voi olla kyllä perseestä, mutta olisi enemmän perseestä, jos kaikki vihais mua. Kumman sä valitset? Obsessoitunut, mieluummin se. Että kaikki on obsessoitunut suhun. Niin. Joo, mä taidan mennä samaan. En mä jaksaisi sitä, että mua vihataan. Kyllä se voi olla ärsyttävää, että muhun on obsessoitunut ja sitten on sellaista, niinku, että menee hermot. Mutta silti ne niinku tykkää susta kumminkin. Ne niinku pitää susta ihmisenä. Mutta se voi olla eri asia, obsessoitunut ja tykätä. No onko obsessoitunut semmonen niinku, että se ei voi päästä susta irti ja se on niinku, sä oot sä mun. Tappaa sen. Mä omistan sut. Hyi vittu. Niin, eli kyllä mä otan mieluummin ainakin obsessoitunut. Kyllä mä en halua, että mua vihataan. Niin. Ei se olisi helmi hengattua parukan kanssa, kun tietää, että kaikki vihaa mua. Niin. No hyvä. Me ollaan vähän liian samaa mieltä. Niin, jollain nyt joku, missä me ollaan eri mieltä, niin voidaan saada kunnon väittely. No niin. Ja katson toisemme. Ja seuraava kysymys. Sulla on kyky muuttua miksikä vaan, tai keneks vaan, vai sulla on kyky saada mikä vaan taito heti? Ja mä tiedän tähän vastauksen, niin mä voin vastata heti. Minä otan tuon jälkimmäisen, eli mieluummin haluan kyvyn saada minkä vaan taidon heti, ja se kyky olisi se, että mä oppisin kaikki maailman kielet. Mä ottaisin se, että mä pystyisin, mutta siis meinaako toi siis sitä, että mä pystyn vaan kerran muuttua joksikin asiaksi? Kyllä. Ei tossa ole mitään vittu järkeä. No siis siinä on kummassakin. Sä voit joko saada nyt heti yhden taidon, tai sä voit muuttua miksikä vaan tai keneks vaan nyt heti. Sä voit muuttua vaikka kasviksi, jos sä haluat. Miksi sä et vaan muuttu ihmiseksi, joka osaa kaikki kielet? No, mä mieluummin otan sen taidon, että mä osaan ne kaikki kielet. Vittu. Koska sit sä oot eri ihminen. Mieluummin mä oon sama ihminen ja otan vaan uuden taidon. Taito on se, että mä opin minkä vaan kielen. Tai siis kaikki kielet. Mutta jos mä haluan muuttua ihmiseksi, joka osaa kaikki, niin sit musta tulee eri ihminen. Minkä sä otat? Mä en tiedä, aika paha. Koska mä en tiedä mikä taidon mä edes ottaisin, mutta sit tavallaan mä en tiedä miksikään. Niin, joo. Niin tää on semmonen, että jos mä nyt muuttuisin joksikin ihmiseksi, niin se olisi niinku tässä nykyhetkessä muuttuisin siihen. Niin, just nyt. Sulle niinku annetaan sellainen pilleri ja sä syöt sen ja sit susta tulee joku. Tai sä opit jotain. Vittu siis tuolla on Pablo Escobar. No niin. Susta sä haluat muuttaa yöksi. Mä voisin nähdä sen, kun mä voisin niinku nähdä sen. Pablo Escobar. Kasvutähtinä, tiedätkö? Miten se pääsi siihen pisteeseen, missä se oli? Niin. Ok, mä muutun nyt Pablo Escobar. Hyvä tavata, Pablo. Sä oot nyt Pablo Escobar tän loppupäivä. Vittu, se omisti kaiken siellä, vittu, missä se nyt oli, jossain Kolumbiassa tai jossain, vittu, en mä tiedä missä se oli, mutta... Mehiko, en tiedä, mä en yhtään muista. Kolumbia tai joku, mutta se omisti kaikki, se omisti poliisitkin sieltä perkele. Niin, varmaan presidenttikin. Ei se kyllä presidentti omistanut. Onko sä kattonut sen dokkari? Ei. Joo, kannattaa. Se on aika hyvä. Netflixissä. Seuraava kysymys. Sun pitäisi tappaa sun paras kaveri, vai sun pitäisi tappaa joku sun sisaruksista? Hyi vittu, mikä kysymys. Voidaan on niinku siis silleen... Eihän tätä voi sanoa ääneen. Niin. Mä voin sanoa, sulla menee hetki vielä. Mä tappaisin parhaan kaverin. Niin mäkin. Onhan toi nyt ihan siis vittu
Koska sisarus on kuitenkin family is forever, Niin. friends maybe not. Kyllä se aika tiukka olisi. Jos mulle annettaisiin tollainen vaihtoehto, niin en mä nyt niinku, mä menisin maapakoon. Niin, tappaisin itteni varmaan mennyt. Jep. Ei vaan. Toivottavasti ketään ei joudu tappaa. Jep. Seuraava kysymys. Sä et voi ikinä sanoa ei, vai sä et voi ikinä sanoa joo. Tai siis et saa koskaan sanoa ei, tai et saa koskaan sanoa joo. Kumman sä valitset? Sun vuoro sanoa. Mut kun mulla on semmonen tunne, että jos sä saat pelkästään sanoa, tai että sä et voi sanoa ei, niin sä pääset pidemmälle jotenkin elämässä. Et ei saa sanoa ei. Niin, että sanois kaikkeen joo. Niin mulla olisi jotenkin tunne, että sä pääset pidemmälle elämässä kuin sillä eillä. Mä sanoisin se, että mä en saisi ikinä sanoa ei. Mä kyllä komppaa. Koska sä menetät niin paljon mahdollisuuksia. Niin. Mut sitten siinä on vaan se, että jos joku sanoo sulle, että otatko mut suihin. Niin sit sun pitää sanoa joo. Niin joo, sit sä oot silleen mitä vittua. Niin, et hyppääks kalliolta? Joo. Mut ei se mennä, että sun pitää tehdä syöks sun omaa paskaa? Joo. No mitä vittu, haluatko... Syö omaa paskaa mun naaman ees. Haluatko Joo. 100 miljardia euroa? En. Haluatko vittu hyvän duunipaikan? En. Haluatko, että sulla on kavereita? Niin, siis kummassakin on puolensa. Kyllä mä väitän, että joo, Sanella pääsee pidemmälle sit niinku loppupeleissä. Mietin nyt, jos sä oot töissä ja sä sanot kaikkea ei. Ethän se ole siellä kauan. Niin. Haluatko ottaa tämän paikan vastaan? Ei. Sä olisit, mitä sä tekisit niinku? Sä oot ihan jumissa. Voitko olla? En. Tuukko pihalle? En. Otanko TV:tä? Ei. Ei. Nukuuko sä? En. Menet sä nukkuu? En. Väsyttääkö sua? Ei. Sä et edes voi nukkua. Okei, no joo. Niin hyvin selitelty. Seuraava kysymys. Matkusta aina ilmaiseksi, mutta sä et saa itse valita sitä määränpäätä, vai saat matkustaa minne haluat, mutta se joudut aina maksaa siitä. Siis low-key toi, että ei tarvi maksaa ja menee randomi vaikka. Itse olisi jännää. Niin ois. Mun vastaus on siis se. Niin. Kyllä mä siis mielelläni matkustan johonkin ilmaiseksi ja mä en tiedä siitä. Mut menisikö se silleen, että jos sä mietitään, että joku valitsee ns sen sun paikan. Niin olisiko silleen, että sä menet johonkin vaikka kylmään mestaan? Ja onko se niillä vaatteilla, millä sä niinku... No se joo. Sun pitää varautua ihan mihin vaan. Asioita, niinku. Sun pitää ihan varautua ihan mihin vaan. Et se on sinänsä, että jos sä haluat vaikka lähteä nyt Espanjaan ottaa lomaa, niin et sä saa. Sä vaan pääset johonkin ilmaiseksi, mutta sä et tiedä mihin sä pääset. Kyllä sinänsä, joo, kyllä mä sen mieluummin ottaisin, koska olisi se paljon jännempää ja kai siinä nyt näkis varmaan enemmän maailmaa. Menis sellaisiin paikkoihin, mihin sä et niinku esimerkiksi ajattelis menevä. Niin, ja siitä riippuu kans, että kuinka kauan siellä maassa pitää olla. Mitä sä oot heti silleen, että mä haluan uuteen maahan, kun se on ilmasta. Niin, sulla menee syvälliseksi. Niin, mä mietin nää ihan läpi. Joo, mut kyllä mä kuitenkin... Kyllä mä otan se, että ilmaiseksi, mutta en tiedä mihin menen. Juu. Ja sit jos sä et uskalla, niin sun ei tarvitse mennä mihinkään. Ei kukaan sua pakota siihen. Niin. Sitten sä oot silleen, oi vittu, sä oot silleen, Espanja natsais. Mut jos et sä halua matkustaa, niin sit kyllä siinä vaiheessahan sä otat ton, että matkustat minne vaan, mutta sun pitää maksaa. Tiedätkö, että sä saat valita sen itse. Kyllä se siinä vaiheessa niin, sen otan, jos et sä matkusta. Mut jos sä matkustat, niin kyllä mä sen otan mieluummin ilmaiseksi. Niin. Ja sitten, mä en tiedä määränpäätä. Niin. Mut sehän on sama asia kuin esimerkiksi tuolla... Mutta tähän vaan kertoo, että mulla on köyhiä. Koska ihminen olisi rahaa, niin sehän ottaisi sitä, että se maksaa niin, ja saa itse valita. Niin ottaisi. Mutta tää on esimerkki, mä en tiedä, onko sä nähnyt. Mulla on tullut videoita siitä, kun jotkut lentoyritykset tekee sitä, että ne niinku vie sut random paikkaan. Sä maksat siitä lipuhinnasta, mutta ne vie sut ihan minne vaan, sä et tiedä, mihin sä oot menossa. Oh, jaa. Sitten on esimerkiksi Wizz Air, ei oo maksettu mainos. Niin ne hoitaa sellaista. On ollut siis niinku jotain tällaisia niinku kerran kuusi. Että se sijainti on unknown, eli tietämätön.
Aika hauska. Ai, sä vaan nouset lentokoneeseen ja sit sä oot vaan jossain. Aika Mä oon hauska. mennyt perus johonkin Kreikkaan ja tällaiset, niin ei kukaan. Vittu. Kelaa, nouset koneeseen ja sit joudut Suomeen. Maksanut ihan vitusti, siitä sä oot ihan jännityksissä, että sä oot pakannut uimasarjat sit mukaan ja sä oot jossain Tallinnan keskustassa juoppojen keskellä. Ei kun sut viedään tonne Ivaloon, Lappiin. Niin. Niin, kelaa. Tsemppii, bro. Suomesta sä oot tässä, niin sä menet Lappiin. Eikö sä lähet jostain Portugalista, Espanjasta, auringosta ja sä oot silleen, no mä pääsen johonkin Ranskaan tai jotain, Pariisiin. Ja lennättää sut Kuusamoon. Niin. Kyllä. Ei edes Kuusamoon, Lahteen. Niin. Mieti. Damn. Aika Shout out diippiä. Lahti. Shoutout Lahti. Seuraava kysymys. Sanoppa. Joo, hyvä. Niin, kyllä. Seuraava kysymys on, sun ei ikinä tarvii nukkua vai sun ei ikinä tarvii syödä? Ja mä tiedän tähän heti No vastauksen. ajalla on se, että ei tarvitsisi nukkua. Joo, kun Toi mä on oon helppo. niin ruoanrakastaja. Mä vihaan nukkumista. Siis mä rakastuin kaiken nukkumista. Se kun mä tiedän, että mä saan mennä nukkuun ja mulla ei ole mitään herätystä tai mitään, niin se on parasta. Mut sit tavallaan... Mun ei tarvis ikinä nukkua, niin mulla varmaan ei ole ikinä väsykään. Niin, mä just mietin, että onko sulla sit niinku ikinä väsyn tunnetta. Siis mä oon vaan tos sängyllä päivät. Eihän mä tarvii edes sänkyykään, jos mä en nuku. Tai no, Niin. sen mä tykkään kyllä hengaa sängyssä. Niin. Vähän potkii jalkoja ja scrollaa Mut mieti tavallaan kuin perseestä, jos sä oot yökyläinen jollain. Sitten sä oot silleen, mulla on sit tämmönen juttu, että mä söin sen pillerin ja mä vois nukkua enää ikinä. Sitten vaan tuijot sitä toinen nukkuu. Mitä kaikkea sä voisit esimerkiksi tehdä silloin, kun muut nukkuu? Tiedätkö, kadut on tyhjiä, sä voit tehdä ihan mitä vaan. Toi on totta. Sä voit tehdä ihan mitä vaan ja sit sä voit syödä ihan vitusti. Jos on silleen, että ei ole väsymyksen tunnetta, niin kyllä mäkin otan se, että ei ikinä pitäisi nukkua. Koska mieti, kuinka paljon sä voit saavuttaa enemmän, jos sulla on päivästä se 2-4 tuntia. Nää. Kyllähän mä mieluummin on Koska hyvä nukkumatta. safka, siis sehän voittaa kaiken. Niin. Mut sit kyllä mä ymmärrän, että jos jotkut valitsis ton, että ei tarvii ikinä syödä. Jos ei jaksa tai ei halua syödä ja ei tykkää syödä. Niin, jep. Mut sit tavallaan mietin nyt se. Tuossa on kaikki kolikopuoli. Sen takia tää onkin tämmönen peli. Se on mulla 100%. Että... Joo, kun mäkin sanoin, että jos ei ole väsymyksen tunnetta, niin ei ikinä tarvitse nukkua. Seuraava kysymys. Oot jumissa aina sun elämän parhaassa päivässä? Vai sun pitää elää jokainen huono päivä 2 kertaa? Eli vähän selitän tässä vielä ja avaan tätä. Eli joko sulla on vaihtoehtona se, että sulla on yksi vaikka sun elämän paras päivä ja sä elät sen jatkuvasti uudestaan ja uudestaan, vai sulla on huono päivä, mutta sä elät sen huonon päivän sitten 2 kertaa. Eli sun elämä sitten kulkee kuitenkin normaalisti, mutta aina kun tulee huono päivä, niin sä elät sen 2 kertaa. Ja mä ottaisin sen, että mä elän 2 kertaa se huono. Kumman sä? Onko se silleen aina, että mulla tulee aina lisäkysymyksiä. No Onko se silleen, että jos sä elät sen parhaan päivän, niin sä et sit muista ikinä, kun se alkaa, että sä oot elänyt sen jo? Joo. Tai mä arvelisin, että joo, mä en ole näitä keksinyt, näitä kaikkia maailman... Koska tavallaan mieti, jos sä et muista sitä ikinä, että sä oot elänyt tämän päivän, niin kaikki se, koska jos sulla on elämän paras päivä, sä oot vitu iloinen, sulla on vähän ehkä jotenkin jotain jännää tapahtuu tai jotain, tiedätkö tälleen. Niin. On sekin vitu siistiä. Että sä koet koko ajan sen uutena. Sitten samaan aikaan sä et... Mitä vittua? Eli kyllä mä mieluummin ottaisin sen 2 huonoa päivää itekin. Tää meillä ei kyllä tule yhtään Joo, näitä koska low-key musta tuntuu, että mulla on silleen aika harvoin niin vittu huono päivä. Mut no sanotaan, että tää nyt, no joo. Kyllä mulla on se, että mä kuitenkin haluan jatkaa elämää ja silleen tietäen mitä on tapahtunut. Ei mua haittaa elää huono päivä 2 kertaa. Niin. Antaa olla, eläkööt. Mutta en mä jaksa sitä samaa päivää elää koko ajan. Vaikka mä en muistais, että se on mun elämän paras ja ainoa päivä, niin kyllä mä vaihteluun haluun. No mutta ehkä se nyt ajattelee tällä, mutta tavallaan kun miettii, että sinne sä et ymmärrä sitä, vaan sä heräät joka aamu ja sä et tiedä vielä, että se on sun elämän paras päivä. Niin. Kyllä mä en vaan tykkäis. Mä haluan tietää kaiken. Mä haluan muistat. Miten sä sit niinku vanhenet? Miten sä kuolet?
Nyt mennään liian syvällisesti. Nyt menee niinku tolleen, että kaivetaan sitä kysymystä läpi. 2 huonoa päivää. Kyllä. Seuraava kysymys. Olisitko mieluummin sisällä koko elämässä vai ulkona koko elämässä? Ja mun vastaus tähän on, että ulkona. No kun tääkin riippuu. Et missä maassa esim. Ollaan. Se on niinku nyt tää sun tilanne tässä. Tai Sä oot Suomessa. Nämä kysymykset on siihen, niinku, että sulle annettaisiin nyt pilleri ja sun pitää ottaa jompikumpi. Niin, Sä et ole eri ihminen, sä oot hauska, Joel. Mä en ole vieläkään ymmärtänyt tätä pelin kulkua. Joo. Niin, joo. Eli... Et sä oot Joel, sä oot nyt tässä, sä oot elänyt näin verran. Et esimerkiksi äskeinen kysymys oli siitä, että elätkö sä mieluummin jonkun sun elämän parhaan, mikä sä oot elänyt. Me ei nyt puhuta Joosepista ja Jaapelista. Niin siis mähän mietin jonkun muun paikasta. Niin, nämä on kaikki sun paikasta. Joo. Eli nyt sut pistetään, sulle annetaan nyt 2 vaihtoehtoa. Joo. Sä kuolet, jos sä rikot se. Sä joko oot vaan koko ajan sisällä, vai sä oot pelkästään koko ajan ulkona. Ja mun oli, että mä oon vaan koko ajan ulkona. Kumpi sä olet? Suomen talvi on kyllä vitun kylmä. Mistä sä haet toppataki? Sä et voi käydä sisällä. Jokuhan voi tuoda sen sulle. Tää on niinku sä käyt päiväkohtaisesti, okei, jos mun pitäisi huomenna olla ulkona, niin miten mä selviin? Mitä sä teet? Mikä on sun vastaus? No mutta vittu, mä alkaa itseäkin vituttaa. Mutta tavallaan... Sanotaan, että näissä on, sulla on 5 sekuntia tai sä räjähdät. Okei. Tässä on, sulla annetaan pilleri, sun pitää 5 sekunnissa päättää se. Tai sä räjähdät. No sisällä kyllä varmaan masentuisi aika äkkiä. Kyllä ulkoilma tekee aika hyvää. Varmaan ulkona. Okei. Osaatko sä selittää tätä? No mutta tavallaan mä mietin, että jos ois sisällä, niin sitten tänne vois vaan polttaa safkaa ja kaikkea. Niin. Eli ootko sä nyt sisällä vai ulkona? Mutta sitten tavallaan ulkona voi mennä vaikka Mäkkärin autokaistalle. Eli ootko sä sisällä vai ulkona? Ulkona. Okei. Mä selitän mun, niin sä ehkä osaat sit siitä ottaa vähän paremmin mietintämyssyyn. Mutta mä olisin mieluummin ulkona sen takia, että sisällä sä masennut. Se ei ole terveellistä olla sisällä, sä vaan hengität täällä sitä samaa pölyä ja paskaa. Sulla on tekemistä, sä voit ottaa jonkun pleikan tai jotain, mut arvaa mitä? Ulkonakin on sähköä, sä voit ottaa vaan johonkin töpseliin kiippistä, vittu TV siihen ja pleikkari siihen ja mennä metsään pelaa. Varmaan vittu hyvä netti ja kaikkea. Sä voit tilaa volttia uloskin. Niin voit. Sä voit mennä johonkin puistoon tai parkkipaikalle ja siihen tulee sun safkat. Niin. Sä niinku tavallaan sun elämä on vaan telttailua. Niin. Ja mua ei yhtään haittaisi telttailu. Mä oon eräjormailija, niin mä pärjään tuo ulkona ihan hyvin. Mä voin vaikka metsästää oman ruuankin, jos pitää. Mitäs sitten, kun sä oot tuo, sanotaan nyt Suomen pakkanen -20 ja nukkuu sun teltassa, pitäisi olla sun kavereitten kai kukaan ei halua tulla ulos. No mä oon ulkona valmiina, niin kyllä ne jossain kohtaa tulee ulos. Niin, jos kesällä. No sit tulee. Kyllä talvellakin tulee. Mä otan tosta vaan jonkun takaa ja mennään nuotiolla. Chilli. Niin, jos sisällä kyllä perseestä. Sä et voi lähteä mihinkään. Niin, se pitää olla koko ajan täällä, periaatteessa. Niin kuin sun tapauksessa olisit koko ajan täällä. Niin. Niin. En mä tiedä, lasketaanko sitä, että sä oot jonkun... Niin, sun pitää olla koko ajan sisällä. Nää on vissiin aika vaikeita kysymyksiä sulle. Kun mä aloin miettiä näitä liikaa. Joo, sä menet. Ehkä jo ulkona loppupeleissä on vitusti parempi. No niin. Mennäänkö semmoista, että sä voi mennä vaikka auton kyytiin? Kyllä sä voit varmaan auton kyytiin mennä. Mut ikkunat auki. Tää ulos ikkunasta. Joo, sit sä oot ulkona. Okay. No mut toi on liian... Joo, ulos, mennään ulos. Jatkossa kaikki jaksot tulee metsästä, Jerun teltasta. Kysymys numero 11. Rakastutko aina todella nopeasti vai rakastutko aina todella vaikeasti ja hitaasti? Mulla oli 2 sekuntia vielä selvä vastaus. Nyt mä aloin miettiä. Voi helle. Eti kun sä alat miettiä, niin se on huono merkki. Jos sä
rakastut koko ajan nopeasti, niin onko se sit pakolla niin aitoa kuin sit se, jos sä oot rakastunut kerran hitaasti? Niin. Mä voin sanoa mun vastauksen vaikka tähän väliin. Sä oot hetken vielä päässä niin käydä näitä läpi näitä asioita. Mutta mä kyllä mieluummin rakastun todella hitaasti. Ja... Miksi? Vaikeasti. Koska mä muutenkin rakastun tällä hetkellä todella hitaasti ja vaikeasti. Joten se on niin kuin mun elämäntilanne tällä hetkellä. Ja... mieluummin mä rakastun hitaasti ja vaikeasti, koska sit musta tuntuu, että se voisi olla sitten niinku paljon aidompaa, koska siihen menee aikaa. Mut sit jos mä rakastun liian nopeasti, niin se tarkoittaa sitä, että mä käyn tuo koko kylän läpi, rakastun kaikkiin ja sit mut loppuu rakastettavat. Ja sit mä en löydä sitä oikeeta connectionia. Niin. Mieluummin rakastun vaikeasti ja hitaasti, kun se on muutenkin mun elämäntilanne tällä hetkellä. En mä rakastu nopeasti. En mä tiedä milloin mä oon viimeksi ollut rakastunut. Joten, niin. Kyllä mä otan se hitaasti ja vaikeasti. Mä en tiedä niinku mitä toi vaikeasti nyt sinänsä meinaa, mutta... Se on niinku silleen, että sun on vaan vaikea niinku... Vaikea rakastua. Joo, kumman sä otat? Vittu, mä haluan sanoa kaikkiin samaa. No... Sulla on kuin 102 välillä. Siis tässä on 2 kysymystä ja 100 niin siinä välissä. Niin on. Sano kummastakin ne hyvät puolet ja huonot puolet. Ja sit kumpaan no just meet. Toi hidas ja vaikea, niin se olisi just tuntuisi, että se olisi paljon aidompaa. Niin. Mut sit tavallaan... Jaksaks sä sitä, että se on vaikeet? Niin, kun mä en tiedä haluaisinko mä silleen, että jos siinä on oikeesti leikittäis nyt, että siinä olisi joku ihan kipeä mimmi. Niin mun pitäisi niinku itselleni itse olla silleen, että vittu, miksi mä en tunne, niin, vaikka mitä? Tossa olisi niinku kaikki. Joo. Niin sit samaan aikaan se olisi... Eli sä rakastuisit helposti. Niin, kyllä mä varmaan joo. Kyllä. Veli. Kyllä mä näen sut rakastuvan mieluummin helposti kuin Niin, mä en jaksa semmoista vaikeet paskaa. Niin, just sen takia. Se on liian vaikeet. Niin, no, se on oikeesti liian vaikeet. Niinpä. Hyvä. Kato, erimielisyys. Joo. 11 kysymystä mennyt. Ja seuraavaksi tulee numero 12. Ja kysymys menee seuraavasti. Sulla olisi huono rooli? Ei. Nyt tuo kysymys meni ihan väärin. Mitä ihmettä? No, mä tiedän se jo tästä. Sulla olisi huonossa leffassa päärooli vai hyvässä leffassa tosi pieni sivurooli? Miten mä voin kustaa tuon kysymyksen noin pahasti? En mä tiedä. Mutta mä ottaisin sen hyvän, koska jos sulla on oikeasti paska leffa, jos sä mietit sitä suuren kannalta, niin et sä tuu pääse pitkälle, jos sulla on paskassa leffassa vittu päärooli, koska sä oot aika isossa osassa sitä. Mä ottaisin sen hyvän. Eli sä niinku hyvä rooli, hyvä elokuva, paska rooli. Ei kun mä ottaisin se... Niin, hyvä elokuva, hyvä mutta elokuva. Tosi pieni rooli ehkä. Eli hyvä elokuva, paska rooli. Joo. Mä otan toisen. Ei, mutta mikä vittu paska rooli? Eikö no siis se on niinku sivurooli, mutta se on niinku paskempi rooli verrattuna päärooliin. Joo. Miksi sä ottaisit sen toisen? Mä ottaisin sen pääroolin huonossa elokuvassa sen takia, että mulle maksettaisiin siitä niin paljon paremmin. Jos mä oon jossain elokuvassa, jos mä olisin jossain elokuvassa ja mä olisin pääroolissa, niin mulle todennäköisesti maksetaan ihan hyvin. Kun on olemassa huonoja elokuvia, joissa on ollut iso budjetti ja ne on maksanut ihan älyttömän paljon. Mutta se on vaan ollut, se elokuva on ollut vaan surkea. Minkäs voit asialla? Mutta kyllä mä silti ottaisin sen hyvän elokuvan. Sivurooli. Niin. Joo. Ihan ymmärrettävä. Se oli varmaan nopea, mitä me ollaan käyty tähän mennessä. Niin, mutta toi oli tommonen, ei ollut diippi. Niin. Tai sä et lähtenyt miettimään sitä diippiin. Kysymys numero 14. Eikö sulla äsken 12? Eikö toi pitäisi olla 13? Työ oli 13 äsken. Hyvä Joel. Ei ollut 11, oli rakkauskysymys. Ei ollut, se oli 12. Eikö toi oli numero 12? Joo! Ei juman kautta. Hyvä Jeru. Huomaa, että on tehnyt nyt töitä niin kuin 5 päivää ja pitäisi niin kuin äänittää. No niin. 13 nyt. 13. Ole sinkku koko loppuelämä. Nyt liittyy taas vähän rakkauteen ja seurusteluun. Vai
sulla olisi pari, niinku suhdes, niinku mikä se on? Sulla olisi niinku... Mikä se ihminen on pari? Onko se... Oikee, se ainut rakkaus. Ei kun, nyt sä meet ihan ohi. Mikä vittu? Mä en kysy tätä kysymystä, vaan sana parille. Onko se niinku kumppani? No niin, sitä mä etin. Niin, oo sinkku koko loppuelämässä, vai sulla olisi kumppani, joka käyttäytyy kuin lapsi? Tää on tää Kyllä. kysymys. Mä luulen, että tää on toinen. Juu, mä kysyn sulle sit sanaa. Mutta... Joo, sorry, mummoko. Ei mitään. Mä ottaisin kyllä rehellisesti. Ei ottais sinkkuuden. Niin ottaisin. Äijä tuntee mut. No vissiin. Äijä tuntee mut. Tää ei nyt oo mikään, että mä haluan olla oikeesti sinkku. Mä en halua olla sinkku kun loppuun. Mut en mä haluais kyllä lapsellista kumppaniikaan. Juu. Kyllä mä käyn sinkku. Mietin, niin. Kun sä oot joku 40 ja se vittu käyttäytyy 12 vielä. Niin. Ei toi ois niinku... Sille eri asia, jos me ollaan joku 80 V, niin onhan se läppä, kun mun 90-vuotias niin, mumma vetää gridiä siinä. Ois se helvetti, että tuolla mä voisin rakastua, teekö silleen, mulla on 80, mutta se tekee jotain Fortnite-tansseja, tosta tehlee, osta V-Bucks, ei pappa vittu. Toi ois niinku nättiä, mutta en mä niinku nyt haluis, tiedäkö. Mä haluun tollasen tulevaisuuden. Niin. Mun 90 V vaimo vetää gridiä tos mun naaman ees. Tiedätkö, mut sit kun me ollaan 40. Ei. Niin, se vaan menee hermolla. Se on menossa yläasteelle, mä menen töihin. Ei. Joo, ei pystyis. Sitäkin jotain, joo, ei. Kyllä mä mieluummin on sinkku. Joo, kyllä mä. Siinä säästyy niin isolta paskalta. Joo. Kun kyllä välillä on kuullut semmosia vitun lapsellisia äijiä tai muijia tai jotain tommosia, niin on... En mä pystyis elää sellaisen. En mäkään. Ja tässä on vielä, jos tää on sellainen kysymys, että sun pitäisi olla koko loppuelämän sen kanssa. Niin. Joo, kyllä mä mieluummin oon sen. Mut sit tavallaan niin lapsellinen on vähän semmonen. Niin, semmonen, joo. Ajattelematon ja tommonen. Jotkut saattaa tykätä, jotkut ei. Mutta mä en tykkää. En mäkään. Sellainen lapsellinen. Vaikka musta tuntuu, että mä oon itessä. Ne. Tiedätkö enemmän. Mut en mä silti niin paha ole, että mä olisin niin lapsellinen. Jos tulevaisuutta katsoen, niin en mä lähtis tuohon. Ei. Seuraava kysymys. Tää on numero 14 nyt. Hyvä. Yes. Sanoinko mä just hyvä itselleni? Sanoit, sä nyt tsemppaat ittees niin koko ajan. Sulla ei oo yhtään mitään sun elämässä. Tai sulla ei oo ketään sun elämässä. Juu, mutta tää on taas niin nyt lähtee. Koska jos sulla ei oo yhtään mitään, niin sanoit, että sulla ei oo mitään. Niin. Mutta tässä nyt lasketaan tää nyt silleen, että sulla on niinku kavereita, mutta sulla ei niinku... Niin siis tässä on niinku, että esimerkiksi rahaa, niinku omaisuutta tai tavaroita, niinku fyysistä. Varallisuutta ja tavaroita ja niinku... Niin, että sulla ei niinku mitään. Niin, tai sitten, että sulla ei oo ketään. Niin, että sulla on vaikka, sä oot maailman rikkain ihminen, mutta sulla ei oo ihmisiä. No mä ottaisin se, että mulla ei ois mitään. Kyllä, hyvä, mä oon samaa mieltä. Nyt tulee joku hullu quote. Koska kaverit on, mikä se on, arvottomia. Ei ku... Priceless, just se. Friends are priceless, money is temporary. Yeah, temporary. Tossa on niinku täydellinen laini. Friends are priceless, money is temporary. Yeah. Mä oon ylpeä tosta lauseesta. Hyvä, toi oli järn moment. Toi nähdään TikTokissa. Onko sä samaa mieltä? Joo. Sä oot samaa mieltä? Oon ihan täysin. Siis yes. Mä antaisin koko mun omaisuuden pois, jos pitäisi niinku valita kavereita ja muiden. Joo, kun tiedätkö, sit sullahan ei niinku, sulla ei perhettä, sulla ei mitään. Sulla ei niinku mitään, sulla ei ketään. Elämä ei oo kivaa. Ei. Nyt tulee kysymys numero 15. Sut tunnetaan sun kauneudesta kautta komeudesta, meidän tilanteessa komeudesta. Sut tunnetaan sun älykkyydestä. Kumman otat? Minä. Koska mä en oo muutenkaan fiksu ja musta tuntuu, että mä en olisi fiksu kaveri, niin mä ottaisin ehkä ton komeuden. Siis järkevä ihminen ottaisi ton viisauden, koska onhan susta niinku ihan vitusti silleen,
tiedätkö silleen, että jengi puhuu silleen, että toi oli vittu, toi oli viisas. Niin. Ja niinku teet viisaita päälle. No sanotaan, että sä oot julkimo ihminen. Ja sit kun esimerkiksi hyvän näköinen ihminen, sano yksi hyvän näköinen ihminen, mulla ei nyt tule ketään mieleen, joku Marilyn Monroe, mä en osaa näitä ihmisiä, mutta joo. Siinä on nyt esimerkiksi kaunis ihminen. Olisiko mieluummin Marilyn Monroe vai mikä se kuuluisa kaveri, joka keksi jonkun sähkö? Sano joku, joka tiedetään, mikä se Einstein. on se? Einstein. Me teki mieli sanoa Epstein, mutta se on vähän eri kaveri. Okay. Niin, Einstein. Kumpi sä olisit mieluummin? Mut kun mä oon niin, siis oikeesti, mä en oo oikeesti tyhmä, mut niinku, mä oon niin taiteilija sielu. Niin low-key mä haluaisin, että mut tiettäis komeudesta. Miten toi liittyy taiteilijaan? No tiedätkö tämmönen, niinku... Avaudu mulle nyt tästä sun... Taiteilijaluonne on niinku semmonen, että... Sä oot niinku se mitä... Et mä oon niinku se taide siinä vaiheessa. Mä niinku, nyt oli niinku joku lause, mitä ei oo ikinä kuullut maan päällä. Tiedätkö niinku... Sä oot se taide. Mä en oo... Niinku... Mä en halua, että mua tavallaan ehkä tunnettais mun viisaudesta. Okei. Okay. Low-key. Mä en niinku ymmärrä yhtään mitään, mitä sä nyt selität. Sä oot taiteellinen ja sä haluat, että sut tiedetään sun komeudesta, mutta joo. Sä et halua, että sut tiedetään sun tieteellisyydestä tai niinku tosta fiksuudesta. Mietin nyt. Jos sut tiedetään sut komeudesta, sä oot vitu komea. Niin, kelaa. Pyydetään kaikkiin promovideoihin. Niin. Sä saat vitusti massia. Sä oot jossain red carpetilla ja sut juu, ja sit jengi on tälle, joo, näittekö your Herman pose. Tässähän on esimerkiksi sinänsä niin kuin, mä pistän Einsteinin tilalle Elon Musk. Elon Musk tiedetään siitä, että se on todella fiksu kaveri. Se on tosi paljon rahaa myös, koska se on todella fiksu kaveri. Niin, mutta... Sitten on myös esimerkiksi malleja. Niin, tiedetään siitä, että ne on tosi hyvän näköisiä. Mutta miettikää, kuinka paljon Elon Musk joutuu stressaamaan ton takia. Ja kaikkien sen työjuttujen takia. Se on niin viisas kaveri, että se on vienyt ne hommat niin isolle. Se nukkuu yössä 4 tuntia, 5 tuntia. Joo, sillä on vitusti flyys. Näin. Mutta onko toi sit kumminkin elämää? Vai se, että mä olisin tuo komea tähti? Vittu, se olisi elämää. Niin, kyllä siis viisas ihminen ottaisi on viisauden. Niin, ottais. Ja kyllä mäkin varmaan, jos tulisi oikeasti tämmönen paikka. Eli sä ottaisit nyt sen viisauden. Nyt kun mä aloin miettiä tätä, mä haluaisin ottaa sen komeuden. Eli nyt kun tulisi paikka, niin kumman sä otat? Vittu, tää on paha. Mä ottaisin komeuden, niin se on 100%. Miksi ottaisit komeuden? Mä ottaisin komea, koska mä haluan olla komea. Niin, mutta eikö sä halua olla viisas? En. Niin, tota mä meinasin. Mä en halua, että mä tietää mun viisaudesta. Mä en oo sellainen muutenkaan viisas kaveri. Mut sit tavallaan koskaan. No niin, sano nyt vastaus. Joo, menee... vittu, komee. Komee. Okei, sulla annetaan nyt pilleri ja sä otat sen komea. Joo. Hyvä. Joo. Vastaus. Ei vastaus. Kysymys. Numero 16. Et tuu ikinä kokee tosi rakkautta. Vai? Tiedät, kuka sun tosirakkaus on, mutta sä et voi ikinä olla niitten kanssa. Siis, kun tässäkin on nyt se. Kun mä kuulen ton yhden lauseen, niin vaan silleen, että voi juman kautta. Et jos sulla ei oo, jos sä tiedät, kuka on sun tosirakkaus, ja sä et voi olla sen kanssa, sulla on jotain toisia suhteita, niin ei se oo se taitoa tavallaan, koska sä tiedät kumminkin koko ajan. Kyllä mä ehkä mieluummin otan sen, että mä en koe tosirakkautta, mutta mä voin koko elämän kumminkin, tehdä siitä asti kun mä oon junnu, niin toivoo, että mä koen tosirakkauden. Noniin. Eli mä voin elää siinä toivossa kumminkin. Ja lukitaan sun vastaus. Tehdään jatkossa, että lukitaan sun vastaus ja mä en puhu enää. Okei, noniin. Minä ottaisin, että en tuu ikinä kokea tosirakkautta. Niin. Koska sieltä tuli niinku myönteinen peukku. Koska mä voisin itse tavallaan keksiä sen, että mikä on tosirakkaus. Tai tiedätkö, että jos mä en ikinä tuu kokea sitä, niin mä en tuu ikinä myöskään tietää, mitä se tosirakkaus on. Niin, kyllä. Että mä voin rakastaa ihmistä, mutta onko se sitä tosirakkautta, mä en tiedä. Mä voin vaikka mä voin luulla, että se on sitä. Yeah. Mut sitten se...
Jep! Mä katsoin, mä oon niinku terapeutti tässä. Jep. Mä avaan nyt sulle mun tosi rakkaudet. Mutta... Kokesin, mä voin tehdä siitä. Jep. Mutta mä en niin kuin ikinä... mun tulee nyt näitä naurun itkuja. Mutta mä en ikinä haluaisi sitä tunnetta, että mä tiedän, että mä voisin jonkun kanssa olla niin kuin tosi rakkaudessa. Mä tiedän, mikä on tosi rakkaus, mutta mä voin olla sen ihmisen kaa. Se, tiedätkö, se on oikeesti... Se on kivuliasta. Niin, ja sit se myös pilaa kaikki muut suhteet. Niin, niin kyllä. Niin, kun sä et halua tehdä mitään uutta parisuhdetta. Niin, ja sit niinku, vaikka sulla olisi joku toinen parisuhde, niin sä kumminkin tiedät, että tää ei ole niinku oikein. Niin. Ei ole niinku sitä aitoa. Niin. Mun ei kuuluisi olla tämänkaan. Mun pitäisi olla tonkaan. Mieluummin mä keksin oman tosi rakkauden. Niin, kyllä. Hyvä, nyt oli oikein... Oli oikeesti niinku tämmöinen smoothi vastaus. Niin oli. Kummaltakin puolelta. Mä olin se hiljaa siinä jälkeen, joo, no niin. Seuraava kysymys, ja tää on kysymys numero 16. Ei kun 17, anteeksi. Joo. Korjaus uudestaan. Tulee vähän erilainen kysymys, ei liity rakkauteen tai mihinkään, vaan haisetko mieluummin aina hielle vai sun henki haisee koko ajan? Kumpi? Jos sun pitäisi valita yksi, ja sä et voi sille asialle mitään, niin se ei tule ikinä muuttumaan, se aina tulee olemaan samanlainen, niin mieluumminko haiset ihan jatkuvasti hielle vai sun henki haisee ihan paskalle? Ja mun on siis pakko, siis tää on ihan... Vasta sä aika, mä vastaan. Tää on ihan hirveä kysymys, ja en ikinä haluaisi kumpaakaan. Mutta kyllä mun on pakko ottaa se hiki. Niin, kun mä oon samaa mieltä, koska mikään ei ole oikeasti pahempi kuin paha hengitys. Joo. Kun joku ihminen puhuu sulle tälleen, niin sillä olisi paska, siis se on ihan hirveä. Siis mua ei haittaa se, että jos joku haisee vähän niinku, joltain hieltä. Niin. Silleen joo, mä pystyn esimerkiksi käymään sunkaan keskustelua, jos sä nyt löyhkäät hielle. Mutta sit kun sun henki haisee, niin se on ensinnäkin jokaisella ihmisellä se hengen haiseminen haisee erilaiselta, ja se voi olla ihan hirveä. Okei, tässä tulee nyt pieni avaus. Mä en tiedä, onko mä sanonut tätä tässä podcastissa aikaisemmin, mutta mä oon standimyyjä. Eli mä oon tuo niinku ympäri kaupunkia myymässä paikoissa, ja mä oon juttelemassa ihmisille. Sä et tiedäkään, kuinka moni ihminen ensinnäkään ei pese niiden hampaita, ja se on varmaan sillä selvä. Ne ei siis pese niiden hampaita ja oksentaa tosi paljon. Siis ne tulee sulle siihen standille juttelee, standi on se missä mä myyn, ja mä katson ensin niiden hampaita. Musta tää on tullut sellaiseksi niinku tavaksi, että mä juttelin ihmisiä, mä katson niitä niinku silmiin, ja sitten kun ne ei katso mua, niin mä katson niiden hampaisiin, koska mä en halua, että ne luulee, että mä katson niiden huulia ja haluan suudella niitä, vaan mä katson niiden hampaita. Jos mä vähän analysein siinä, mä oon joku hammaslääkäri nykyään, mä katson, että okei, tuolla on ton näköiset hampaat, ihan perusvalkoiset, toi on vähän keltaiset, perus peseenhampaat, ei voi värille mitään. Ja sitten on niitä. Tuolla on 3 hammasta, 2 niistä on mustaa, ton kuola on ruskeeta ja henki haisee oksennukselle. Se on aivan hirveä se haju, mikä niiden suusta tulee. Mun pitää niinku ottaa yksi askel taaksepäin. Ja sit se haju on vielä sellainen, että se jää mun muistikalvoon. Mä muistan sen. Ne kävelee pois, niin mä tiedän kaiken. Mä tiedän, mitä ne on syönyt ja milloin ne viimeksi oksensi ja ne on syönyt jotain paskaa. Ihan ei. Joo, ei pysty. Siis please peskää hampaat. Please. Se hengityksen haju. Se on ihan hirveetä paskaa. Se on niinku, siis se hiki ei ole lähellekään niin paha kuin hengityksen. Oikeesti siis. Mä en oo ikinä haistanut mitään hikeä, joka haisee niin pahalle kuin jonkun henki. Juu. Siis siis mieti, jos sulla on semmoinen, että se henki haisee. Ja sitten saadaan tyttö juttuja ja sitten täältä pussailee. Siis hyi! Ei me voida pussailla. Tuli siinä. Me ei voida. Ei mekään voida, tosi voidaan me. Niin, mutta oikeesti. Siis. Oikeesti, lopetetaan tää. Lopetetaan tää jakso. Mua alkaa. Oikeesti. Käykää ostaa niitä kurkkupastillia ja peskää hampaat ja mitä vaan, please. Ja nyt niinku, tää ei oo mikään, että no disrespect niille, vaan tää on oikeesti siis täyttä disrespect. Tää on niinku täyttä vihaa teille, joiden henki haisee. Siis haistakaa. Hoitakaa se. Oikeesti, pois. Siis mä en tiedä, jos
kukaan ihminen ei pysty olemaan sun ympärillä. Ei voi. Se on mahdotonta. Jos se henki haisee aivan paskalle, mene pois. Nyt kaikki on himassa sille. Kokeilee. 2 tapaa, millä se pystyy hoitaa. Peset hampaat aina aamuisin ja öisin. Ja jos henki haisee, käytä esimerkiksi suuvettä. Suuvesikin on tosi kova. Mä tänään, mulla oli vähän tunne, että jotenkin hampaat oli jotenkin perseelleen, niin pesin hampaat ennen kuin tulin tänne. Niin, kyllä, hyvä. Mäkin tein välillä silleen. Joo. Mä oon menossa johonkin vähän. Sen tai tietää. edes purkka. Juu, purkkakin on kova. Ja sit se, kun pesette hampaat, niin vetäkää ne hammasvälitkin. Se on välillä hyvä, välillä vetää. Itse asiassa sitä mä en tiedä, miksi. No, sulle ei mene. Ei mene, mulla on hampaat niinkin, ja mulla on ollut raudat 10 vuotta mun elämästä. Mulla on hampaat aivankin töissä, kyllä se menee sinne, mutta mä olin hammaslääkärissä kerran, se veti kaikki noi hampaat, mutta jääkö sillä langalla. Juu, niin se alkaa vuotaa verta. Joo, mä tiedän, mulla on jossakin hampaissa. Mut silleen, että jos sulla on rakoa niissä, että niihin menee, niihin jää helposti myös likaa. En ole hammaslääkäri, mutta olen nyt tämän jakson ajan. Seuraava kysymys. Päästään tuosta ällöttävämmästä pois ja päästään kysymykseen numero 18. Ai. Kaikki sun tekstiviestit, mitä sä oot ikinä lähettänyt elämässä aikana, julkaistaan julkisesti nettiin kaikkien luettavaksi, vai sun otsassa on tatuoitu joka päivä ne asiat, mitkä sä oot tehnyt edellisenä päivänä. Eli sulla on tuoreena, on niinku printtinä tuossa otsassa se, mitä sä oot edellisenä päivänä tehnyt yksityiskohtaisesti, eli heräsit, runkkasit, menit hakemaan maitoa, pistit suppilon perseeseen ja kaadoit maidoit sinne. Niin. Juu, ei. Vai se, että kaikki, mitä sä oot ikinä sanonut netissä, pistetään. Ei kaikki viestit, mitä sä oot saanut. Niin kaikki viestit. Nettiin. Niin mitä sä oot saanut ja mitä sä oot pistänyt myös. Pakko se laittaa viestit nettiin. Niin no. Siis mä en tee mitään sinänsä, mitä mä en haluaisi, että ihmiset tietäis. Mut kyllä mä haluan yksityisyyttä. Niin jotain teinipojan juttuja, niin eihän nyt niitä voi, herra jumala. Niin. Ja kun sulla oikeesti poikien chatit. Se on linnaa. Niin on. Se on vankila, jos ne julkaistaan. Eli kummassa siis sulla? Siis mä otan silti se, että ne netti. Mut siis niinku äijä, niinku, se on sama kuin pleikkaryhmä. Siis ei niinku, ei voi. Ei niitä voi julkaista. Ei niitä voi julkaista. Ei, se on paha. Toivottavasti kukaan ei nettivinkkaa. Niin. Käykää tämän puhelin läpi. Mut sinänsä kyllä mä kestäisin se, jos mun tekstiviestit niin kuitenkin. Juu. Ei siellä sellaista. Joo, okei. Noniin. Joo, mennään eteenpäin. Seuraava kysymys. Se on numero 19. Vielä on pari. Seuraava kysymys, ja tää on kysymys numero 19. Sulla on kaikkien maapallon ihmisten IQ. IQ tarkoittaa älykkyysosamäärää. Vai sulla on kaikkien maapallon ihmisten vauraus, eli raha. Ja sit toi on vielä silleen, että se IQ on niinku, että ne on plussattuna yhteen. Niin, kaikkien ihmisten IQ. Eli sä sit jotain monia biljoonia, niin, satoja tuhansia. Paljon niitä, joo. Silleen, että sä oot siis oikeesti, sä oot fiksu, et sun pää räjähtää. Mutta jos me otettiin se komeusjuttukin, niin. Toitaan toi varallisuus. Tähän on muuten tyhmä kysymys. Miksi me otettiin tää, kun tähän on tää selvä vastaus? Varallisuus. Joo. Kyllähän mä otan niinku, siis sehän on ihan älyttömän suuri määrä rahaa. Kaikkea. Siis kaikkea. Siis sulla on niinku 8 biljoonaa ihmistä maapallolla. Onks meitä 8 biljoonaa? 5 joku tommonen. Eikö se biljoonahan ei oo säännös, on miljardi? Niin se on miljardi. Niin, mutta 8 miljardia. Niin, kela paljon rahaa. Kaikilla on vähintään euro. Niin, kelaa sitä. Se on ihan älyttömän se suuri on määrä. Se on ihan helvetisti. Mut se myös se älykkyysosamäärä. Oishan sekin vittu hyvä, mutta tavallaan. Siis keskiverto ihmisellä, mitä se on? Onko se joku 100? Ei oo, se on joku 80. En mä tiedä. En mäkään, mut sekin olisi ihan älyttömän suuri määrä, mutta en mä niinku. Joo, mä voisin olla tosi fiksu ja tehdä niinku. On pakko tietää, mikä on keskiverto älykkyys. Joo, joo, mutta jatkaa juttua vaan. Niin sä voisit olla niin fiksu, että sä voisit tehdä sen määrän varautta, mutta kyllä mä vaan haluan sen mieluummin nopeamman kautta ja heti tilille sen, sanotaan nyt 300 000 miljardia.
Suurimmalla osalla on 85-115. Joo, 85-115. Eli keskiverto joku 95. Mut kyllä mä ottaisin se... Koska? Mietin nyt. Vittu sai. Kela sun tilillä on joku 300 000 miljardia. Me ei sit niinku oikeesti tiedä paljon. Joo. Mä tiedän paljon sieltä tulee rahaa. Varmaan kuin triljoona. Liikaa. Mut toi olisi kyllä, juu. Rahan perässähän mä aina vaan. Selvästi ne, jotka kuuntelee, niin on varmaan tajunnut se jo tähän. Niin nehän luulee, että me ollaan ihan itteensä. Itteemme täynnä, kun me halutaan komeus ja kaikki rahat. Ei meitä komeus. Me ollaan semmosia ei niinku... kiinnosta tosi rakkaus. Blondeja tässä niinku, ei kiinnosta niinku... Blondeja nyt kaikki flippas. Anteeksi. Tätä ne varmaan meinaa, kun jätkät ei saisi julkaista podcasteja. Vittu, nyt tulee pahaa kommenttia. Kysymys numero 20. Joo. Tiedät heti, kun joku valehtelee sulle, vai pystyt valehtelemaan silleen, että et ikinä jää kiinni? Tiedän heti, kun joku valehtelee mulle. Okei. Paitsi. Mietitkö oot tehnyt jonkun rikoksen? Pystyt sanoa, että en tehnyt ja kaikki uskoo sen. Eli kumpi on sun vastaus? No, kyllä se peruselämässä on mun mielestä niinku tärkeämpi, että tietää, milloin sulle valehdellaan. Arvaa mitä? Mulla on vihdoin eri mieltä. Vai ottaisit sä sen, että sä voisit valehdella milloin vaan? Joo. Sinä saatana valehteleva. Tää saattaa kuulostaa pahalta, mutta musta se olisi ihan hauskaa. No joo, mut sit tavallaan... Kun mä en muutenkaan tiedä, että kun joku valehtelee mulle, mutta mä osaan esimerkiksi valehdella. Niin, mä oon ollut skidinä ihan hirveä niin, valehtelija. sanotko sä nyt, että sä osaat valehdella? Osaan. No miksi sä et sit ottais sitä, että ne jäis kiinni siitä, kun joku sulle valehtelee, jos sä osaat jo valehdella? Mutta mä en jäisi ikinä kiinni. Kyllähän mä oon jäänyt kiinni siitä, että mä oon valehdellut. Se on se ongelma. Ja se ei ole kivaa, kun mä Mutta et sä sit osaa valehdella, jos sä et kiinni siitä. Niin, no joo. Hyvä pointti. Mutta oishan se aika leijä, kun sä et ikinä jäisi kiinni siitä, että sä valehtelit. Niin, mutta tavallaan... Niin. Onhan se aika kusipäistä, mutta... Niin, ja sit loppupeleissä... Mun mielestä jotenkin se on vörtempi saada tietää, milloin mulle valehdellaan. Pointtiinsa kummassakin. Niin on. Hyvä, että oltiin eri mieltä. Vikoissa kysymyksissä. Ja nyt itse asiassa tulee vika kysymys, joka on numero 21. Aika hyvä määrä kysymyksiä ollaan otettu. Hyvä aika. Hyvä määrä. Ja tämä menee seuraavasti. Aloitat alusta sun oman nykyisen elämän pitäen kaikki sun muistot, vai sä saat kokonaan uuden elämän, mutta sulla ei ole mitään muistoja. Ai vittu, mikä kysymys. Eli tää on, jos mietitään elämää, niin tässä on sellainen tilanne, että sulla on niin kuin sun nyt, mitä sä oot nyt tähän mennessä elänyt, ja sit se vaan restarttaa. Sä painat restart-nappia, ja sit sä vaan muistat kaiken. Sä muistat, että sä elit siihen asti, kun sä olit 18. Ja sä muistat, mitä kaikki on tapahtunut. Joo, sä muistat kaikki, mitä on tapahtunut. Vai sä synnyt niin kuin perinteiseen tapaan. Kaikki synnytään. Me synnytään lapsena, ja elämä alkaa siitä. Meillä ei ole mitään muistoja. Me kerätään ne muistot. Joo. Kumman sä otat? Ai vittu, tää on paha. Tää on oikeesti, siis tää on aika vaikea. Tän takia me pistettiin tää vikaksi, niin koska tää on ihan mahdoton kysymys. Koska silleen, jos muistat kaiken, niin sä tiedät mitä vältellä, mitä ei ja näin, tiedätkö, perusasioita. Sitten sulla niinku menee vitun hyvin. Niin. Jos sä muistat kaiken vaikka paska, niin sä tiedät miten vältellä sitä. Sulla menee vitun hyvin. Mä taidan tietää mun vastauksen. Älä sano vielä. Okei, haluatko sä vielä miettiä? Mä haluan miettiä. Enkä mä ehkä haluis silleen mitään uutta. Joo, kyllä mäkin tiedän. Miten vittu itse asiassa on tässä? Okei. Mun vastaus tähän on se, että mä saisin kokonaan uuden elämän. Ja mulla ei olisi mitään muistoja. Äijä! Anna kun mä avaudun sulle tästä. Syy tähän on se, että mä tavallaan aloittaisin uudelta pöydältä. Ja mä en haluis... Sinänsä sä elät samaa elämää, koska sä muistat kaiken. Sä aloitat alusta ja sä voit sit ite niinku ohjata se, miten sulla menee kaikki. Mutta mieluummin mä aloitan puhtaalta pöydältä kaikki alusta. Okei, meillä on tämmönen tilanne. Joo. Sä synnyt lapsena. Joo. Uudestaan. Joo. Ja sä synnyt vaikka semmoseen
alkoholistiperheeseen, jossa menee asiat aika huonosti. Ne. Ja näin. Ne. Jos meistä tuolla kannalla, niin olisi tavallaan oliko verratti niin vähän vittuilevaa sävyyn, silleen, niin. mutta niin, et sä sitä tiedä ikinä. Se, et sitä ei ikinä tiedä. Se on hyväkin, mutta jotenkin mä ehkä, koska kyllä mä silleen tykkään ihan tästäkin elämästä, niin mä salleen aloittaisin niinku. Niin, mutta tavallaan siinä ei ole kyllä mitään jännää sit. Niin, sä tiedät kaiken. Kaikki muut on silleen, mitä tässä tapahtui, sitä tiedät, joo. No, City teki maalin nyt tossa sillä. Mä sit tiedä, onko tää niinku, että sä elät uuden elämän, mutta sä vaan muistat sun edellisen elämän, tiedätkö? Niin, mutta niin. Tiedätkö, että esimerkiksi Manchester City ei ole olemassa, se on Manchester Town. niin, joo. Mutta ei vittu. Ei nyt sekoitti mun pään taas. Mikä lähtee? Kumman valitsit? 5 sekuntia aikaa. Tää elämä. 3. Tää elämä. Siis niinku, että muistot pysyy. Okei. Tämähän on hyvä lopettaa. Koska, on pakko sanoa tää. Sano vielä. Mietin ne niinku sun parhaat muistot. Koska kaikkihan sanoo, että tiedätkö, kaikki puhuu siitä, että vittu olisi helmeä niin nähdä kaverit 2 tunnin leffa parhoista paloista. Mutta nyt sä pääset elämään ne uudestaan tavallaan. Niin, mutta muista se, että sä muistat kaikki ne huonotkin. Niin, mutta sitten sulla esimerkiksi sut on adoptoitu. No, mitä toi on huono muisto? Sut on vaikka pahoinpidelty. Sä muistat kaiken. Sulla on joku trauma, sä muistat kaiken. Mutta miten sä muistat sen tilanteen, mistä se on tullut? Sä oot silleen, että okei, pahoinpideltiin, koska mä kävelin ton tien yli. Ei, mutta se ei ole sellainen tilanne. Siis tää on se, että sä vaan aloitat elämän uudestaan, mutta sä muistat kaiken. Se on niinku, sulle annetaan niinku vaihtoehto, että sä synnyt lapsena ja sä muistat kaiken, vai sä et muista mitään. Mutta sä et elä sitä samaa elämää. Sä vaan muistat asiat. Niin, Niin, se on uusi elämä. Sä et muista asioita. Niin, mutta eli sä et voi tietää. Mä en nyt ihan taju, mutta kuuntele, jos mä synnyn. Niin. Ja mut on hakattu, kun mä oon ollut 16. Niin. Mitäs sit se päivä, kun mä oon 16 ja mut on hakattu sinä päivänä? Kun se on uusi elämä. Ai se on uusi elämä? Se on uusi elämä. Et se ei oo niinku tätä samaa? Ei. Se on niinku mä kuolisin nyt ja mä synnyn uudestaan lapsena ja mä en muista tätä elämää. Mutta sä synnyt lapsena. Sä tulee nyt vauva ja sä synnyt uudestaan, mutta sä muistat sun edellisen elämän. Eli sinänsä, jos sulla vaikka jotain traumoja, niin sä muistat kaiken. No vittu, synnyin ilman muistoja. Miksi mä just sulle ton, että no mä luulen, että on teekö sillä, että mä niinku synnyn Joel Hermanen nyt uudestaan tähän ja muistan kaiken, mitä on tullut sieltä. Ei, itse asiassa joo. Niin, tässä lukee, että aloitat alusta oman nykyisen elämän. Niin. Pitää kaikki muistat. Niin. Joo. No sit vittu tää meni sekavaksi. Mut joo. Sit mä otan sen. Eli sä aloitat uudestaan oman elämän muistoilla. Ja mä aloitan mieluummin kokonaan uuden elämän ilman muistoja. Mä menen sillä tavalla. Joo. Olisiko nyt hyvä? Nyt lopettaa. Tähän olisi varmaan hyvä lopettaa. Mitäs loppusanoja me vielä sanotaan tähän? No, me tästä varmaan lähdetään pelaamaan dartsia. Ja darts on minun uusi hobby. Joo, uusi hobby. Ja ennen oli padel, nyt se on darts. Joka vuosi jotain uutta. Aina se menee tälleen. Kyllä mä itse asiassa vieläkin hakkaan padelia. Ei ole kyllä hetken näkynyt. No et oo kauheasti kutsunut. No kun ei oo ketään muutakaan. No niin. Niin. Olusti tuohon yksin pelaa padelia. Seinää vastaan. Käykää hei tsiikaan näitä meidän videoita sieltä YouTuben puolelta. Terve teille, jotka katsoo YouTubesta. Meidän YouTubeen löytyy Hiffaks Podcast. Sieltä tulee. Ja käykää subscribea. Ja laittakaa se kello päälle, niin saatte kaikki muistut. Meillä on ilouutisia. Meillä on kohta tulossa jännittävä vieras kohta uuteen jaksoon. Niin ja tätä on kysytty. Tää on niinku kysyttyin vieras. Et me ei maltata ottaa, että me saadaan tää purkki. Kyllä. Tää on vittu iso. tää on niinku isoin juttu meidän podcastin historiassa. On God. On God. Jes, mutta eiköhän se ollut sit tässä sitten. Hiffaks. Hiffaks. Öit.